No nyt se on kaikki peli. Ska. Kunto kestää loppuun asti. Kolmonen enää. Nyt mennään. Arm noita. Muista se pään liike. Hyvä. Mä oon vasta vaan, mitä kaataa. Hyvä. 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 Kaiva se kaardi sieltä. Heti joitte. Varo ettei pääs ohi. Nyt saa mun pään liike, muista. Käsien liike. Sekin vielä. Liikettä lyötte vaan paljon. Saa sitä paremmin. Hyvä. Oi justi. Upparaitu kolmea vasin nyt. Käännä. Käännä kaveri. Jaksaa. Tää on kulmauksen. Tää on mitään. Käännä. Pyörä kulmaan se. Nyt käännä. Pusta se köysiin. Selkä pois köysiin. Pusta se kulmaan. Nyt kaivat sieltä. Kaiva se kaardi. Kiel. Hyvä. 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 Ja kontrolliin siellä. Tarkkaan nyt siinä. Ei hoittaa vaan. Hyvä. Kaiva se uudestaan. Kaiva uudestaan kaardi. Kaiva sen jälkeen. Tiukasti ne jalat sinne. Pidä jalkosi. Samu, tiukka puolkaardi nyt siinä. Poika päällä mainita leukaa. Lähet toittaa siellä. Olka päällä painetta leukaan. Kunnolla painetta liimpää. Kolme niille jaloille. Hän toittaa vaan. Kaiva sen jalan irti sieltä. Kaiva sen jalan irti vaan. Sitten painetta vaan. Hyvä. Jalat vielä liikka lukkoa. Kaiva! Painetta vaan. Hyvä, kunnon paine sinne päälle vaan. Hyvä. Just noin. Uudestaan vaan. Uudestaan vaan. Jalka pois. Päälle.